aina seurannut suhteellisen tarkasti omaa unimaailmaa ja etenkin niin siitä unesta tulevia semmoisia vihjeitä ja tuntemuksia. Ja mä olen ihan varma, että mä monta kertaa pystynyt pelastautumaan tai säästymään joiltakin jutulta ja ongelmilta siksi, että mä oon kuunnellut, että mitä sillä unella on sanottavana ja toiminut semmoisen oman näkemyksen mukaan, että pyrkinyt vain varomaan jotakin. Aina ei ole ollut mikään mahdollista varoa eikä muuttaa mitään, mutta silloin uni on aina toiminut sellaisena puskurina sitten niille elämän koville tapahtumille. Nyt ihan hiljattain näin unta paluusta takaisin Suomeen ja kaikki oli hyvin ja minulla ja vaimolla, niin meillä oli erikoislippu vielä, joku erikoisviisumi, jolla Suomeen palaaminen tapahtuu helposti. Ja kuitenkin sitten kun tämä kone laskeutui Helsinkiin, niin mä en enää ollut siellä koneessa. Mä seurasin tilannetta vaan jostain ulkopuolelta siinä unessa ja totesin, että okei, että Seppo ei ole täällä. Ja seuraavassa vaiheessa niin siinä unessa mä näin sitten itseni sen kuorma-auton lavalla ja tunnistin, että tämä ryhmä oli ikään kuin maahanmuuttajia tai kuitenkin jotakin siinä maassa olevaa outoa kansaa. Ja meitä oltiin viemässä jonnekin, eikä mulla ollut minkäänlaista käsitystä minne. Mulla ei ollut mitenkään paha olo eikä pelottanut, mutta sitten kun mä heräsin siihen kuorma-auton lavalle oikeastaan, niin se jäi kuitenkin vähän mietityttämään, että mitähän tämä oikein mahtaa tarkoittaa. Silloin mä päätin tutkia vähän omaa karttaa, että mitä niin kuin astrologia sanoo tästä tulevasta vuodesta, että mitä täällä nyt oikein on tapahtumassa ja voisiko sieltä saada jonkinlaista vinkkiä siihen, että miksi tämän tyyppinen uni yleensä tulee ajankohtaiseksi. Sitten avasin oman astrokalenterin ja tietysti tutkin sieltä lähinnä tätä alkavaa vuotta ja vielä jo vielä tätä joulukuutakin. Ja siellä kaikkein voimakkaimpana vaikuttavana planeettana näyttää olevan Neptunuksen yhtymä Marsille. Ja kun tutkin vähän tätä Neptunuksen tekstiä, niin nyt voin vaan todeta, että okei, että siellä sanotaan, että on tällainen ikään kuin kosminen hypnoosimestari, joka nyt vaivuttaa uneen hetkeksi aikaa. Ja ei olekaan mahdollista kovin paljon tietää, että minne menee ja mitä tapahtuu. Että sitä ikään kuin voi ajatella, että ikään kuin kulkee vaan joukon mukana. Tekstikin sanoo, että saatat montakin kertaa herätä ihmettelemään, että miten oikein olet joutunut moiseen tilanteeseen ja se ei kuitenkaan ihmettelemisestä parane, että tässä ajassa pitää vaan kulkea siellä alitajunnan virran mukana ja tehdä ja olla siellä, missä sattuu olemaan. Odotuksia ei kannata asettaa tällaisena aikana, sillä kehitys keskittyy aika paljon tuonne henkiselle puolelle. Viimeisenä täällä sitten mainitaan, että maallinen mammona ja muut menestyksen merkit seuraavat kyllä joskus perässä, mutta suurempaa lompakkoa ei kannata tämän jakson aikana varata. Että rahat ehtii tulla ja mennä moneen kertaan ja pesään ei tule tekemään. Ja pieni varoitus sitten ihmejuomien kanssa, että tässä on vähän niin kuin olisi pudonnut opeliksin tavalla tuonne taikapataan ja pieni tämmöinen kestohumala on päällä kaiken aikaa ilman mitään muita juomisia. Mutta ei kovin yksinkertaista tällä perusteella elämä näytä olevan. Tai oikeastaan se on hyvin yksinkertaista, kun ei sitä edes kannata yrittää miettiä kovin paljon sen enempää. Tämä on yksi osa, että tänä vuonnahan Neptunus ja Jupiter on neljässä keskenään. Ja niinpä Jupiterillakin on ihan varmasti jonkinlainen
juttu menossa mun kartalla ja kyllähän se täältä näkyy ja näkyy oikeastaan läpi koko vuoden tuonne syksyyn saakka. Eli Jupiter tekee neliö Marsille, sille samalle Marsille, mille Neptunus tekee yhtymää. Eli se on hyvin alitajuinen mun Mars, eli se, että millä tavalla ja miten mä oikein toimin. Mutta Jupiterin neliö heittää semmoisen mielenkiintoisen haaste, mielenkiintoisen tekstin, jonka sain eräältä asiakkaalta, jolla oli myöskin tämä aika, ja hän oli hiukan tuohtunut, että miten tällaista tekstiä yleensä kukaan kirjoittaa. Ja nyt kun mä luen tämän tästä omalta osaltani, niin tässä kerrotaan, että tämän Jupiter-jakson aikana niin elämä nostaa tehostekynällä näkyviin sellaiset pyrkimykset ja suunnitelmat, joiden eteen tehty työ tulee valumaan hiekkaan ennemmin tai myöhemmin. Ja että kyllä tämän huomaa, että mihin tämä ohjaus koskettaa, mihin se ohjautuu, sillä tämä tyytymättömyys saa mut käyttäytymään sitten hyvin epäluotettavasti ja sillä tavalla, että mä varmasti niin kuin tulen irrotetuksi sellaisista yhteyksistä, jotka ei mulle kuulu. Ja tässä, että mä niin kuin teen ja touhan ihan tavalliseen tapaan, mutta kun samalla elein ja sanoin, osoitan, etten ollenkaan pidä siitä, mitä mä teen, niin mä oon niin kuin paraskin komedia ihan livenä. Valitettavasti kukaan läheisistä ei silti uskalla avoimesti nauraa, sillä sietokykyisi ei ole nyt parhaimmillaan. Eli tällainen tyytymättömyys vaivaa tämän tulevan vuoden aikana. Ja tämä aika tulee osoittamaan, mitkä tekemisen alueet ei ole niin kuin oikean motiivin alaisuudessa. Ja jos mulla on odotuksia tuloksista, niin monet niistä osoittautuu odotusten vastaiseksi. Ja on vaikea uskoa tehneensä turhaa työtä. Ja tämä teksti kertoo vielä, että silloin helposti yrittää pakertaa liikaa ja yrittää vielä enemmän saada niin kuin vaan rusennettua jonkun jutun läpi, mihin oli pyrkimässä. Ja kuitenkin tämä tämmöinen läksy ja viisaus tämän kuvion kanssa on siinä, että elämä muuttuu paljon menestyksekkäämmäksi ja toimivammaksi, jos mä vaan seuraan tätä omaa käyttäytymistä ja uskallan tietoisesti asettaa nämä tarkoituksensa menettäneet päivittäiset rutiinit kyseenalaiseksi. Kyllä tässä hommaa on, mutta mulle tämä oli todella tärkeä ja iso oivallus ja semmoinen viesti siitä, että mä arvostan niitä juttuja, joissa se tyytymättömyyden tunne saattaa iskeä. No, tässäkään ei vielä kaikki, eli kyllä nämä niin vuosinäkymän jutut itse asiassa on syytä kaikkikin sieltä aika tarkasti lueskella. Että sellainen, joka tässä alkuvuodesta vielä vaikuttaa, on vaikuttanut nyt joulukuun aika tehokkaasti ja sitten näyttää olevan tuossa tammikuussa koko kuukauden päällä, niin on sitten vielä Saturnuksen oppositio auringolle. Ja jos sitä tekstiä vilkaisee, niin siinä varoitetaan siitä, että voimat ei riitä ihan kaikkeen siihen, mihin ne on riittänyt aikaisemmin. Et nyt on pakko katsoa, että paljonko siellä tankissa on menovettä. Ja jos on kasaa itselleen enemmän tekemistä kuin mihin voimat riittää, niin sitten käy kehnosti. Ja nämä vaikeudet ei ole itsestäänselvyys. Ne ei ole tarkoituksenmukaisia tälle aikajaksolle, mutta niin kauan kun vaatii itseltään liikaa, niin ongelmat tuppaa sitten lisääntymään. Ja voimat voi kadota lähes täydellisesti tällaisen jakson aikana ja ne voi tunnistaa väsymyksenä. Ja tämäkin on hieno juttu, etenkin tässä alkuvuodesta ymmärtää, että voimia on vähän ja että pienellä tekemisellä saa enemmän aikaan kuin isolla tekemisellä. Nyt on nyt jo joutunut toteamaan sen, että jopa tuo terveys on pikkusen siinä vaakalaudalla, että kuinka hyvin sitä oikein jaksaa ja sitten jos vaan yrittää, niin aika lailla kipeänä sitä sitten saa olla. Että jos tästä niin kuin yrittää väkisin vääntää, niin sairaudet kyllä puhkee sitten tämän jakson aikana.
Eli nyt ainakin tiedän, että pitää ottaa ihan rennosti. Jos mä kokeilen sitten vähän yhdistää näitä juttuja siihen uneen, niin loppujen lopuksi käy aika helposti, että ei tosiaan voi tietää, että mistä itsensä löytää, eikä kannata kauheasti suunnitella etukäteen. Et mä uskon, että se mun katoaminen sieltä koneesta niin tarkoittaa vaan sitä, että mikään palaamisessa ei ole mitään rutiinia ja mikään ei jatku ennallaan, vaan kaikki on muuttunut. Ja että mä tosiaan olen jonkinlaisessa kosmisessa ajoneuvossa monien muiden kanssa tekemässä asioita, joista en oikeastaan voi tietää sen enempää kuin mitä mä sillä hetkellä tiedän. Eli esimerkiksi sen, että nyt tässä ollaan tämän auton kyytissä matkalla jonnekin, ja kun jonnekin saavutaan, niin sitten mä tiedän, että tänne on tultu. Edelleen on ihan semmoinen oikeastaan paljon luottavaisempi fiilis elämään, kun tietää, mitä tämä aika suurin piirtein pitää sisällään. Kysymyksessä ei ole helppo aika, eikä välttämättä kovin kivalta tuntuva, mutta kun sitä käsittelee oikealla tavalla, niin se on mielekäs, se on jännittävä, ja mulla ainakin itsellä on semmoinen tunne, että mä odotan, että mitä ne uudet jutut tulee olemaan, niin mä odotan myöskin sitä, että mitkä osoittautuu sellaiseksi tekemiseksi, joka ei enää kuulu mulle. Sehän on ihan mahtavaa päästä sitten niistä eroon, ja kun sen tekee tietoisesti, niin se onnistuu paljon helpommin.